Morjesta. Tänään on saavuttu tänne Tukholmaan. Ja ollaan nyt tukholmalaisessa lähiössä. Systeemissä on käyty tuossa matkalla ja otettu sieltä useampikin pullo paikallisia ammattilaisen työkaluja. Tänään perjantaina on hyvä luistella kohti viikonloppua tällaisella, milläpä muullakaan kuin suomalaisella työkalulla Marinellalla. Menee samaan sarjaan kuin Marabello ja Campina, mutta ei sinne päinkään. 15% on tässä alkoholia ja maksoi 89 kruunua, eli noin 9 euroa. Eli varsin kustannustehokas on tämä tuote. Tässä välissä voisi tuottaa noin niin Christian tulla sanomaan tää terveistä. Come hit my friend. Barre, this is for you. Noin, sinne lähti Barrelle terveiset. Ja nyt alkaa taistelu. Täällä sanotaan, että on tämmönen virkistävä hedelmäinen maku. Pikkasen bitteriä siellä ja makee, sokerinen ja yrttejä on tähän näin laitettu. Ja tietysti pitäisi tarjota kylmänä, mutta totutusti systeemin lämpöisenä. Tässä on nyt muutenkin ollut systeempuhlaakin esillä viime viikonlopusta lähtien ja homma vaan jatkuu. No niin, ei muuta kuin pullo auki ja kaadetaan kurkkuun runsaasti. Aika hyvä. Minkä takia tämä on lopetettu Alkosta nyt tämä myynti? Vauva.fi-foorumilla sanottiin 2019, että missä Marinella on, ja sitä kysyn nyt itsekin. Tässä on oikein hyvä tuommoinen ehkä aprikoosimainen sitruksen maku, pikkasen bitteriä, mutta ei ollenkaan häiritsevästi. Voi johtua tietysti siitä, että olen tuossa vetänyt jo... Mikä toi oli toi drinkki? Negroni. Niin, negronia. Naama punottaa siihen malliin, että on vedetty ja eipä siinä mitään. Otetaan vielä tuosta... Joo. Virkistävä etanolin maku sieltä tulee hyvin esille ja tätä voisi kyllä juoda oikeasti. Ihan tälläin menee lämpimänä ja varmaan tulee oikein hyvä pöhinä tästäkin. Ei muuta kuin huomista kohti. Huomenna uusi työkalu. Tässä on tämmöinen niin kuin kolmen sarja käsittelyssä ja me lähdetään tällä kohti ravintolaa. Oikein hyvää viikonloppua, älkääkä myksyttäkö. Hei.